kaikki, mä oon Milla ja mä aloitan nyt vlogaamaan. Ja syy miksi mä aloitan on se, että mä tein ennenkin tälle kanavalle videoita, mutta ne oli huonolaatuisia ja tälleen, niin mä poistin ne. Ja nyt mä aloitan siis uudestaan. Niin. Sori, mä koko ajan tein tälleen jostakin syystä. Mut siis joo, älkää häiriintykö siihen, mutta siis nyt mä kerron vähän itsestäni. Siis mä oon vielä 12, mutta mä täytän 13. Ja mä oon Pateloidon yläasteella 7C-luokalla. Se on siis draamaluokka. Ja niin. Mä harrastan telinevoimistelua ja kotona soitan pianoa ja laulan. Ja niin. Ja meidän perheeseen kuuluu äiti, iskä, yksi isoveli, yksi isosisko, sitten 2 pikkuveljeä ja koira. Ja siis mun paras kaveri on Petra. Meillä on siis yhteinen kanava Lara Milpet, käykää kattoo. Ja niin. Mulla on niin silleen aika paljon hyviä kavereita. Tai silleen. No, mulla on itse asiassa 2 parasta kaveria. Yksi niistä on Petra ja toista en sano, koska niin. En halua kertoa, mutta siis joo. Älkää ihmetelkö, mä sekoilen tässä videossa sitten. No, joo. Niin, no mä en oikein keksi ikinä näihin aloitusvlogeihin mitään niin kuin erikoisempaa, mä vaan jotain höpötän tässä ja sekoilen. Ja mulla menee aina sanat sekaisin, joten mä en ikinä keksi näihin puhuttavaa. Ja tälleen. Niin voitte kysyä, jos tulee vielä jotakin kysyttävää. Ja voitte toivoa videoita ja saa tilata kanavankin. Olisin hyvin kiitollinen. Joo, mutta siis kiitos kaikille katsomisesta ja tilatkaa kanava, jos haluatte ja tykätkää videoista. Tai videosta, tää on vasta eka. Mut siis teen varmaan tänään vielä toisenkin videon, ehkä, en tiedä. Mutta siis, juu. Eli nähdään ensi videossa. Moikka!